Joo, viimeinen matsi tänään. Ei me olla vielä pelattu. Mikä fiilis? Miten niin? No kerro nyt. En mä tiedä. Onko mitään suunnitelmia? On 100 pojoa. Vähintään. No joo. Ei taida onnistua. Onko mitään muita suunnitelmia? Mikä on kenttäplääni? Piikki keskelle pidetään hauskaa. Siltäkö tuntuu? Sitten 14,5 minuutin kohdalla niin ruvetaan miettimään, että mennäänkö me vai ei. Alright. Et sä tätä halua. No niin, tässä on selvästi hätäpissat ennen viimeistä ottelua tapahtuu. Tulee semmonen Veija. Arttu, mä haen sut sieltä. Luulin, että mennään tälleen. Hyvä, sä oot paskas mammusen. Hei, lähtee sen jälkeen oikeastaan nyt meidän jättää ja juokset sit ohi. Niin, mä en tiennyt sitä. Mä luulin, että sä oot Niin, sä tiennyt. En mäkään tiennyt, että sä oot siellä. Mut me tiedettiin, että sä oot siellä. Sinäkö haluat olla? Minä olen tässä. Kompa. Savo on vastaan. Nauhoja vittu yhtään voi. Mahdollisimman nopeasti. Martte Stidi on keskimmäisenä. Mä ajattelin, että mun ei tarvitse juosta ympäri tätä kenttää. Puhutaan siitä ketjuupi. Jos mä oon. 3 äkkää. Asse. Kyllä. Sit sä en tuu sinne, mä tuun siihen. Sä voit olla siitä aina. Mut kallion reunaan. Mä menen tästä suoraan. Okei. Siitä suoraan. Okei, Stidi. Meitä mun edes. Pojat. Ei tätä sotaa näin käydä. Pojat. Hei. Ades. Noniin. Noniin. Tää homma ei nyt oikein kulannut tää. Tää homma ei oikein kulannut. Pannaan se kulaa väkissä. Nyt miten se pentti? Nyt tämä matsi hoidetaan niin, että heilahtaa ja tietysti vihalla. Viha! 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 Kajotit! Kallion reunalla! No kallion reunalla asti! No kallion reunalla! Kallion reunalla! Ole joo. Mikä Jari seivasi? Mitä? Joo, Tomppa et on mulle. Seivas! Tule kesken! Tomu! Mitä? Arvo viette tuu hiittiin. Joo. Oma! Päätäs päälle! Millä syndeillä ne on? Millä syndeillä ne on? Wow. Missä? Teipis vai? Ai jaa, no voi vittu. Jari on teipis, niin se on se. Joo, teipis. Ei näin koko näkki. Teipis on siellä levyllä ainakin. Ja levyn tasana teipis on sellainen kuoppa, mistä pystyy olemaan. Mut siikaa, sulla on mesta. Missä on meidän etumaiset tossa keskellä? Kattuu tuolla, tosta jumat oikealle tänne. Oikealle meidän lipusta. Onko se joku synti? En mä tiedä, se on niinku puolen synti. Noniin, Arttu tässä toisella tilanne, niin ei oo sitä keskellä oikein nyt ketään, mutta ei siinä Art lähti toiselle. pitää nyt tästä saada. Keskelle pitäis pystyä hiostamaan. Tosta ei saa mitään kulmaa. Tomu pystyy kattoo oikealle, Tomu pystyy kattoo oikealle. Painetaan se koko rypästä alas. Tulee teipis tulee. Se on muuten mua tonne. Se on mua tonne. Älkää lähtekö tyhmä. Ei se osu.
Miten Jari syö? Pystyis tekee siinä. Jari Tiko syödy läpi. Monta siellä, painetaan ne kaikki jalat, kun saadaan tilanne. Nyt on vasemmassa teikkiä. Yksi oikealta! Yksi oikealta! Ykkönen Jari! Hyvä on. Miten kauan? Aleksi syö teippi, sekä teippi, ota tänne mennä. Se tulee teipistä toi hiosta. Onks se Lisan levyllä teipissä? Siinä on toinen levy on siellä keskempänä. Siinä on suoppäin selässä levy. Mä en tiedä, mä en näe. Mä näen niitä kasvoja. Tomu missä, onks se keskilevy? Tuolta mä sain pikku. Hei, nyt pitäis tää duuni. Tomu, onks siinä seuraavaa syntiä? Ei oo muuta kuin toi kuoppa. Tuot levy on jätkä. Kesken noit kappa. Mä menen. Joo, jätkää eteen. Nyt pitää laskea. Aleksi. Yritä laskea monta niitä on. Mä mentiin osui tohon yhteen. Joo, yritä laskea monta niitä on. Aleksi, käy sanoo Sefulle. Jos ei kysy Sefulle, pääset sieltä. Tomu maihin. Aleksi, käy kysy Sefulta, pääset sieltä. No siinä rinteet takana, synnyt takana. Hei jätkät! Ei onnistu tälleen. Ei nyt palloa! Hei, nyt on jätket tehtävä! Hei, mitä? Tsekkaa itse! Kanjonissa on! Kanjonissa on! Kanjonissa on! Kanjonissa on! Ainakin yksi! Tevu, 15 metriä musta eteenpäin. Paljon! 15. Sun tasalla. Kakkonen. Bunkerilla. Keskellä. Sekki tänne! Se ampu tyhjää vaan. Lähti yle! Ei lähtenyt kaikki. Keskeltä Lasse otti yhden Lasse-puto! Tsekki tänne! Kuoppaa tsekki heti! Tsekkiä! On ylhääpäin! One! Mius on? Ei oo. On. Uusi!
Ai oli vai? Ei ollut ase ylhäällä näissä tilanteessa. Oliks 10? Taisi olla! Oli 9 minuuttia äsken. Alright. Missä lippu on? Menossa jo! Kauan kun on tekattu. Hyvä rauhassa se booster. Kommentti. Paskake. Mitä niin? No, kaikki muutkin matsit voinut mennä täällä. Tässä oli muuna. Tää oli ihan erilainen. Hyvä oli, hyvä game. Meikö joku pieleen? Ei. Ihan hyvin. Hyvin meni tuo loppu. Vinkuja silloin. Vittu toi oli hiostella toi vika sinne. Älkää tronas pois. Joo, kyllä me katsottiin jo lipulla. Aha.